B. Tällä viikolla ollaan sitten ajeltu tällaisella tutulla ja turvallisella Skoda Enyaq 85X. Ja tää on vielä tällainen Laurin and Clement erikoismalli. Herrat Laurin ja Clement oli Skodan perustajia ja senpä kunniaksi sitten aina Skodan välillä julkaisee tällaisia erikoismalleja sitten, missä on vähän parempi ja ylellisempi varustelu. Ja niin, tässäkin tapauksessa. Mutta ei tämäkään nyt ihan täydellinen vielä ole, vaikka tämä onkin se vähän parempi kansanauto. Sähköt kotiin fossiilisilla ei paljon lämmitä, paitsi ilmastoa. Scanofficen aurinkopaneelit lämmittää mieltä ja lompakkoa. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi kautta Keski-Suomi. Mutta lähdetäänpä nyt taas ulkopuolesta liikkeelle ja tämähän on nyt tämmöinen kupemallinen SUV, mikä mun mittareilla niin on kyllä yksi niitä ehkä järjettömimpiä korimalleja, että itse en ihan hirveästi yleensä mistään autosta SUV-kupeena tykkää. Mutta kyllähän tässä nyt tietysti on aika hyvää linjakkuutta ja tietysti kun muistaa sitten, että miten paljon se auttaa tonne kulutuspuolelle, niin kyllähän sen sitten ymmärtää. Ja kun ei kaikkien tarvi niitä jääkaappeja kuljetella täällä autossa sisällä. Voi ottaa peräkärryn tai jos sattuu olemaan jotain muita kulkuneuvoja sitten isompien tavaroiden kuljetteluun, niin on tämä sitten kuitenkin ihan tyylikäs. Mutta nyt tässä Laurin ja Clement erikoismallissa, niin päällisin puolin ei oikeastaan ole mitään suuria eroja. Tuolta löytyy etukulmista ne logot ja sitten tuossa etupuskurissa taisi olla sellaiset pienet siivekkeet harmaana, mitkä taas RS-mallissa on mustana. Ja olisikohan takanakin jotain ihan pientä, mutta ei kyllä mitään kovin suurta vanteet on myöskin, taisi olla tässä omanlaisensa ja vähän tommoset ehkä ylelliset monipuolaset. Mutta ihan niin kuin tätä Skodan perinteistä linjaa tässä ulkonäössä, maski on tietenkin tollainen kokonaan nyt valaistu, mikä nyt sitten oli valinnaisvarusteena sitten noissa perusmallin enjakeissa. Mullahan on ollut siis joskus 50 vuotta sitten tollainen Skoda Kodiaq muutaman vuoden. Ja se täytyy sanoa, että mä oon kyllä aina tykännyt Skodan tästä erittäin käytännönläheisestä lähestymistavasta. Ja erityisesti haluan aina mainita sen, että Skoda käyttää kaikki mahdolliset tilat hyödyksi. Ja esimerkiksi ovista löytyy yleensä ne sateenvarjot. Täällä on paljon lokeroita. Tavaratilan kaikki kolot on käytetty hyvin hyödyksi ja tässä onkin, olikohan se nyt 570 litraa toi tavaratilan koko, eli on kyllä niin kuin MMB-alustaisista suurimmasta päästä. Että sikäli niin kuin Simply Clever on kyllä mun mittapuulla niin erittäin semmoinen hyvä käytännönläheinen lähestymistapa tähän autoiluun ja auton tilojen käyttämiseen erityisesti. No nythän tämä on sitten tämä 85X eli neliveto, mutta 85 kertoo, että tämä on nyt tätä uudempaa tekniikkaa. Tässä on nyt päivitetty infotainmentti, uusi moottori takana, vähän pienempi kulutus, akun lämmitys löytyy. Niin tässä on niin kuin nyt alkaa olla moni asia kohdallaan. Vielä tuosta ulkonäössä semmoinen juttu, että valitettavasti tämä on vähän tylsän värinen harmaa, mutta sen takia mulla onkin tämä keltainen huppari päällä, että saataisiin vähän jotain väriä tähän ajamiseen ja tähän autoon. Mutta jos nyt jatketaan täältä sisätiloista, niin täällähän on nyt sitten se suurin eroavaisuus tuollaiseen perusmallisempaan Enyaqiin, eli täältä löytyy nyt tällainen mukava nahkasisustus. Eli löytyy jäähdytetyt istuimet, sitten löytyy ratin lämmitystä ja sitten löytyy myös jalkojen lämmitys. Se on ilmeisesti infrapunalla toi jalkojen lämmitys. Mut siinä oli vaan sellainen pieni ongelma, että samaan aikaan ei voi olla ratilämmitys ja jalkalämmitys päällä, mikä ehkä vähän nyt on semmoinen asia, mitä kyllä kaipaisi just samaan aikaan. Silloin kun auto on kylmä, niin sittenhän se olisi kiva, että se ratti olisi lämmin ja myöskin vähän jalkoja lämmiteltäisiin. Eli täällä sitten ratin alla täällä on sitten infrapuna-elementit, jotka lämmittää noita jalkoja. Valitettavasti se ei tietenkään lämmitä näitä reisiä, mikä yleensä sitten mulla ainakin alkaa ensimmäisenä viilenemään, jos on viileämpi ilma ja
jostain syystä haluaa sitten pihistellä sisälämmössä, niin yleensä sitten tästä reidet alkaa viilenee ekana. Muutenhan täällä ei oikeastaan tapahtunut mitään uutta, mutta niin täällä on nyt siis tämä uudempi näyttö. Pari vuotta sitten taisin viimeksi ajaa tätä. Täältä löytyy kuljettajalle oma näyttö ja löytyy hoodi, mikä on todella hyvä. Sieltä löytyy navigoinnit ja nopeudet ja ajoavustimien tilat ja muut, että kaikki on sillä lailla kyllä tosi hyvin kohdallaan tässä autossa. Ehkä täällä on vähän tällaista kovaa muovia, että ei nyt ihan niin kuin sillä lailla niin luksusta kuin voisi olettaa. Onhan tää kiva tää tällainen vaalea nahka tässä koetaulussakin, mutta itse en kyllä vaaleita nahkaa ottaisi mihinkään. Ja penkeistä löytyy sitten vähän kirjailua, Laurinen, Clement. Penkit on kyllä ehkä vähän pettymys mulle taas. Sanoisin, että niinku ihan sellainen tosi pienestä kiinni, mutta tämä etureuna ei nouse ihan tarpeeksi korkealle. Et vähän on semmoinen huono tuki tässä reisille. Istuinosa on kyllä aika pitkä, tosin tässä ei ole nyt sitä pituussäätöä, mikä sitten taas monista volkkareista löytyy, tai muista saksalaisista. Ja tämä sivuttaistuki on myös aika heikko, sekä istuin että selkänojassa. Tämä on vähän semmoinen leveämmälle lestille tehty tämä penkki. Mutta takat penkillä on ihan hyvin pituussuunnassa tilaa. Siellä kyllä ihan viihtyy ja tietysti sama vaalea sisustus jatkuu siellä. Ja sitten takasivuikkunoissa on vielä tuommoiset verhot. Ihan manuaaliset kyllä, ettei nyt mitään Maybach-tasoa olla. Vaikka vähän luksusta ollaakin. Mutta jotenkin tämä auto on niin kuin todella sellainen perushyvä. Tuossa eräs kollegahan on aina puhunut, että Skoda Enyaq on peruna. Mä vertaisin ehkä tätä nyt sitten ruokalajeista niin kaurapuuroa. Tämä on sellaista peruskaurapuuroa. Ja sitten siinä on, ei ole se voisilmä, eikä ole marjoja, sillä siis, ei siis mustikoita, eikä puolukoita tai mansikoita, vaan tässä on nyt vähän parempaa. Eli tähän on laitettu nyt sitten mesimarja kalvados hyydykettä, sellainen pieni silmä siihen kaurapuuron keskelle. Ja kuitenkin se on sitä kaurapuuroa, vaikka sillä nyt sillä mesimarja kalvados hyytelöllä vähän yritetään tehdä tästä parempaa, mutta edelleen tämä on perushyvää kaurapuuroa. Tällä pääsee tosi pitkälle. Aamu lähtee hyvin liikkeelle, kun hyppää Enyaqin kyytiin. No sitten näistä uusista päivitysominaisuuksista, eli akulämmitys löytyy sekä painikkeena että myös navigointiin yhdistettynä. Ja todella hyvä ominaisuus myös täältä löytyy latausvalikosta tämä optimointi, niin se kertoo millä teholla tällä hetkellä nyt saataisiin tehoa, jos mentäisiin pikalaturille. 58 kW, nyt on 54% akkuun jäljellä. Ja jos laitettaisiin akulämmitys päälle, niin 27 minuutin päästä saataisiin 103 kW samalla akun prosenttimäärällä. Eli se myös ennustaa hyvin, että vähän kertoo, että missä vaiheessa niin kuin olisi hyvä kohta sitten pitää se tauko ja ladata akkua. Mitä lyhyempi tai mitä vähemmän on prosentteja akussa ja mitä lämpimämpi se akku on, niin sen paremminhan saadaan sitten pikalataustehoa. Ja tästä taisi olla jo, olikohan 170-180 kW luvattu pikalatausteho ja 11 kW kotilataus. Siinä ei nyt mitään muutoksia ole tullut. Mutta sitten tähän ajettavuuteen, niin mä sanoisin, että tämä on todella hyvä perusauto. Tästä löytyy tehoa ihan riittävästi, olikohan 211 kW, ja sehän niin kuin riittää mainiosti. Nyt nelivetoa en ole päässyt testaamaan. Luotetaan siihen, että se on kyllä talvikeleissäkin sitten ihan käypäinen peli. Ohjaus on mun mielestä tosi hyvä, sopivan tunnokas. Jousitus toimii kaikissa olosuhteissa, mihin nyt tällaisessa perusajossa tarviikin, niin ihan mainiosti. En ole käynyt nyt ajamassa radalla tätä, enkä kovin dynaamisestikaan, mutta mitä siinä nyt siinä pienellä kantatiellä taas vähän reippaammin ajoin kuoppasta tietä, niin kyllä hyvin nieleskelee kaikki routaheitot ja kuopat ja möykyt, että ei ole mitään ongelmia missään osa-alueella, että tosi tasapainoinen, hyvin säädetty auto, että ei tarvi jännitellä missään olosuhteissa kyllä tämän kanssa. Ja neliveto varmasti pelastaa sitten huonommallakin kelillä, jos joutuu sinne mökkitielle vähän lumisateella ajelemaan. Ja se, mikä kanssa on ihan positiivisesti yllättänyt, niin on tämä kulutus. Ja kulutusvalikko löytyy ihan kivasti tästä autovalikosta, niin nyt on tullut tänään 170 km 20,9 ja ollut pääasiassa moottoritietä tämä ajaminen.
Ja sitten tämä koko koeajolenkki 907 kilometriä, niin 19,5 kilowattituntia satasen. Ja taas on suurin osa moottoritietä siitäkin. Eli kyllä on niinku keskiverto hyvä kulutus. Ei nyt mitään niinku Tesla-luokkaa, mutta ei myöskään sitten mitään hälyttävää. Että kyllä tällä sellaisen 350-400 kilometriä tälleen kesäkeleissä ajaa. Ja talvella sitten 50-100 kilometriä vähemmän. Sitten näistä ajoavustimista, miksi sitä nyt sanotaankaan, avustimet, kuljettajaa avustavien järjestelmien. Muuten toimii kaikki niin kuin pitääkin, mutta voi herra jestas tämä ajoavustimen eli travel assist. Tämä ohjauspyörän tunnistin on kyllä todella herkkä. Että pitää oikeastaan kahdella kädellä puristaa tätä rattia koko ajan. Tämä on ilmeisesti kapasitiivinen tämä tunnistus. Ja jos pitää vaan yhtä kättä ohjauspyörällä, niin sehän alkaa sitten kohta huutamaan, että pidäs nyt ratista kiinni. Ja sitten jos ei siltikään vielä saa sopivaa otetta ratista tai heilauta rattia todella voimakkaasti, niin sitten se alkaa nykimään. Ensin se polkaisee jarrua silleen nopeasti, vähän näpäyttää jarrupoljin tai auto heilahtaa. Ja sen jälkeen, jos vielä et reagoi, niin sitten aletaankin jo kiristelee tätä turvavyötä, että alas nyt jätkä heräilee jo siinä. Niin tää on kyllä nyt se sanoo, ota ohjaushallintaa, mulla oli hiukan. Pidetään nyt tarkoituksella yksi käsi, vaan sormenpäillä kiinni ohjauspyörästä ja katsotaan, kuinka se alkaa nyt sitten reagoimaan. Nyt se sanoo, ota ohjaushallintaan. Kohta se lyö mulle vähän jarrua. Ota ohjaushallintaan. Ja noin polkas jarrua. Ja no nyt alkoi turvavyö ja hirveä huuto päällä. Niin tää kyllä niinku pikkusen säikäyttää, vaikka sä niinku pidät kättä ohjauspyörällä ja silti tulee tällainen, niin en oo kyllä muissa autoissa tällaista herkkyyttä havainnut, että pikkusen sais nyt kääntää sitä herkkyystrimmeriä pienemmälle, että tää on vähän liian ärhäkkä. No sit näistä hallintalaitteista, niin täällähän on nyt sit näitä viiksiä. Valitettavasti vakionopeussäädin on kolmannessa viiksessä. Pikkusen niin kuin mun mittapuulla, niin vähän turhaa toi kolmas tuolla. Mut se on kyllä ihan kiva, että pyyhkiä toimii tästä. Et kaksi viiksiä sopis mulle mainiosti ja sitten loput ohjauspyörään. Mutta tässä ei ole nyt kosketus, hipasu, kytkimiä tässä ohjauspyörässä, vaan täällä on ihan tällaiset perinteiset painikkeet ja rullat ja nämähän on nyt sitten tietysti monen mielestä hyvä asia. Sama myöskin tästä keskikonsolista löytyy ihan fyysisiä painikkeita. Täältä voi valita sitten päästä pikavalikolla tähän avustinjärjestelmävalikkoon, valita ajoavustimia, pysäköintisensori, ilmastointi. Sitten saa takalasin lämmityksiä ja etulasin maksimipuhalluksen tuosta päälle. Ja ajosuunta valitaan sitten tästä keskikonsolista tällaisesta pienestä nupikasta, jota sitten siirrellään eteen taaksepäin. Itse kyllä tykkään tästä ohjauspyörään asetetusta ajosuunnan valitsimesta enemmän, että tämä on ollut vähän nyt vaikea taas totutella tähän. Ja tietysti Laurinen Clement-mallista löytyy sitten myöskin katon kokoinen lasiikkuna. No sitten hintapuolesta, niin tämähän oli vähän alle 60 000 tämä perusmallin Laurin Clement hinta, hyvät varusteet löytyy jo siis, mutta sitten tähän autoon oli vielä otettu vähän lisävarusteita, niin se oli sitten noin 65 000 se hinta. Ja hinnathan on siis siitä parin vuoden takaisesta pudonnut noin 10 tonnin. Eli ensimmäinen tai halvin nelivetonen malli on vähän yli 50 000 euroa. Ja RS-mallikin niin taisi olla jopa vähän halvempi kuin tämä Laurinen Clement, niin siinä saa kyllä mun mielestä jo aika paljon autoa sitten sillä rahalla ja ei ihan vielä päästä alle 50 000 nelivetosessa autossa, mutta ei olla kyllä enää kovin kaukana siitä, että varmaan sinnekin vielä päästään Skodan osalta. Mutta oikein on niin kuin soiva peli, hyvät sähköauto-ominaisuudet. Oikeastaan tästä puuttuu enää tämä yhden polkimen ajo. Täältä saa säädettyä tätä rekuperaatiotasoa näillä läpyköillä vielä kolme eri tasoa, mutta ei tämä silti pysäytä, vaikka tämä olisi tiukimmalla asetuksella. Että pikkusen turhat mun mielestä nämä läpyskät tässä, että tämä B-asento kyllä riittää täällä ajosuunnan valitsimessa. Ja vetokykyä nelivetosena 1200 kiloa, eli ihan riittävästi monelle suomalaiselle
mökkeilijälle, niin se jarrut on 750 kilo kärry tulee siellä perässä ihan hyvin. Ja ei kyllä tällaisissa nelivetosissa sähköautoissa paino on sen verran paljon, että kärryt siellä paljon tunnu. Et aika tunteetonta menoa. Tietysti kulutus kasvaa sen 5-10 kilowattituntia sataselle. Tämmönen peruskaurapuuroauto Mesimaria Calvados silmällä on Skoda Enyaq 85X Laurin Clement. Mitä mieltä sä oot? Voisiko tässä olla teidän perheelle seuraava mukava käyttöauto, joka varmasti toimii seuraavina vuosina? Tällä peruskaurapuurolla, niin tällä pääsee taas kyllä pitkälle. Tää on kyllä jotenkin niin sellainen helppo ja turvallinen ja tuttu. Tässä ei ole mitään kovin yllättävää, mutta se onkin tämän suurin vahvuus, että tähän on helppo hypätä kyytiin ja lähteä ajamaan ja ajaa kohti auringonlaskua. Mutta käyhän kommentoimassa, mitä sä tykkäsit Laurinen Clementistä ja käy tykkäämässä videosta. Ja jos et vieläkään ole tilannut kanavaa, niin käypäs painamassa sitä tilauspainiketta ja me palataan sitten seuraavalla videolla. Pöi pöi!